Ainahan se on se energiansäästö, että sehän on niin nykyisin se, mitä niin aika tarkalle katsotaan. Sitten kun pyritään siihen hiilineutraalisuuteen, niin sehän on, kun me saadaan säästettyä energiaa, niin se on aina lähempänä ja lähempänä sitten. Me säästetään tässä 1500 neliön toimiston normaali kuukausikulutuksen verran sähköä kuukausitasolla. Se on paljon. Eli kyseessä on 20 000 neliön toimistokiinteistö, missä on vähän tuotantotilaa ja sitten meillä on 2 ruokalaa täällä. Dylani on normaali lounasruokala ja avataan 11 ja menee 3 aikaa kiinni. Ja kouluruokala on kouluruokala, eli siellä käydään niin kuin koulussa käydään syömässä. Säästetään energiaa ja yritetään niin kuin se aika, kun tuo keittiö on käytössä, että se olisi tehokasta se ilmanvaihto. Kyllähän se iso osa siitä haukkaa niin kuin siitä energiasta. Niin kuin esimerkiksi tässä meidän kohteessa niin A-talo on täysin ilman lämmitteen. Eli kaikki lämpö tulee ilmanvaihdon kautta. Eli se perustuu käyttöön. Eli se mittaa CO:ta ja kaikkia useita arvoja tuolta. Ja sitten kun se saavuttaa tietyt raja-arvot, niin se lihää ilmastointiin sen mukaan. Ja niin kuin tarpeellisuuden mukaan ei perustu mihinkään kelloaikoihin. Eihän sitä mitenkään, sehän oli aikaohjelmalla vaan, että se lähti kello silloin ja silloin käyntiin ja sammuu silloin ja silloin. Että ei sitä niin kuin mitenkään sen enempää ohjattu. Se oli periaatteessa niin kuin on-off. Ja silloin kun se oli off, niin siellä oli joku pieni ilmanvaihto päällä. Ollaan huomattu semmoinenkin juttu, että se aikaohjelma, niin se lähti liian myöhään käyntiin verrattuna tähän nykyiseen sitten. Että kun ne tulee aikaisemmin tekemään esimerkiksi jotain puuroa, niin silloin me tarvitaan sitä ilmanvaihtoa. Mun mielestä on tullut kehuja myös siitä, että silloin kun sitä ruokaa oikeasti tehdään, niin se ilma vaihtuu. Ja sitten ehkä aikaisemmin tuli vähän sanomista yläkerroksen vuokralaisilta, että keittiö tuoksut saattu levitä tuohon porraskäytävään, niin ne on kyllä nyt niin kuin poistunut. Kun se oli aikaohjelmalla toi aikaisemmin, oli 2 asentoa, oli puolikas ja täysi. Niin oikeasti se täys ei ollut täys, vaan se oli 65% ilmanvaihdon tehokkuudesta. Mutta nyt kun laitettiin nämä laitteet, niin nyt kun se on täys, niin se on 90%. Eli esimerkiksi tuossa pesulinjastossa oli aikaisemmin semmoinen ongelma, että kun sitä paljon käytettiin, niin sieltä tuli kuumaa höyryä tänne. Johtuen just siitä, että se oli vain 65% se täys. Se, että me käytetään ilmanvaihtoa vaan silloin, kun sitä tarvitaan, eikä pyöritetä tyhjänä sitä, niin saadaan energiasäästöjä. No kyllä mä niin suosittelisin kaikkiin kohteisiin, missä on niin tämmöinen ruokala, niin henkilökunnan ruokala. Aina kun me päästään niin vähemmälle energiankulutukselle, niin se nostaa myös kiinteistöarvoa.